Kiitos kaikille uusille seuraajille myöskin. Tervetuloa streameriin näin pariin. Mulla olisi ollut... Mä olisin ottanut mieluummin vaikka pislan tohon äskeiseen tilanteeseen. Keramino! Miksi täällä meni joku? Näettekö kuinka maaginen tää on, tää harmaa rifle välillä? Tarvin ainaskin. Nyt enää, että mä pääsisin ampua sitä. Please. Noin. Kattokaa nää portaat. Pitäis aina nopeasti ottaa noin portaat kerran esiin, kun ne ekalla kerralla aina lakaa jostain syystä. Tulossa ollaan... Mitä tapahtui? Nyt osuttiin vähän. 22 panosta jäljellä. Me don't like this at all. Se tulee tohon päälle. I know what you're doing. Se on tässä. Dadam dam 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 dadam dam dam dadam dam. Toi taisi olla se äijä, joka me lähtiin tuolla metsässä tossa alussa. Dam da dam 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 da da dam. Fail fest. Oho. Se on ollut pro selvästi. Not like this. Ah, itse asiassa otetaan riski. Itse asiassa tää mikään riski on. Olisiko täällä ollut pandageita? On tää vähän riski. Mutta ei se mitään. Joskus on otettava riskejä.
Katsotaas mihin seuraava. Vaani. Et sä nähny mitä? Et sä nähny mitä? Okei, okay, enough. What? Mä kusen tälle vielä. Herra jestas. Se on tossa puhuttu. Ei ookaan. Tähän outplayaa, mut niinku mikäkin vaikka. Onkohan mulla jotain hauskaa? Ei. Ei nyt vitti ihan heti tätä. Mihin se meni? Onko se vieläkin ton takana? Onhan se. Eiku tonne. Ei, nyt se stiilataan, kun mä aloin pelleile. No, not like this. Really? Tää äijä ihan oikeesti äsken sniputti ton. Kattokaa tää. I see you. I see you. Pikasin. Goodbye! Thank you for coming. Pojalla oli... Onks mulla... Mulla on tiilet täysissä, et oo tosis. Mä yleensä sanon, et oo todellista, mutta pitis melkein sanoa, että et oo tosis. Mieti, kun tossa olisi ollut joku. Tohon ei sit osuttu. Ostoskaan me tolle. Interesting. Oh, tuolla kun se nyt juoksee. Mä asuin oikeesti päähän täällä. Ei kai tänne kukaan oo tullu. Ei. Harmi kun se pääs tolleen pakoon. Olikohan se toi ei? Nopeasti se sinne kerkes. What? No joo. Jatketaan matkaa. God. Toi se varmaan oli oikeesti se äijä, jota mä alun perin ammuin. Musta tuntuu. Hei! Ois voin os. Täällä rakennetaan joka puolella itseasiassa. Mä jään vähän huonoon paikkaan, jos totta puhutaan. Mutta ei puhuta. Niin eikö se sillä ole ihan hyvä sitten?
Koska nyt mun selästä tulee se yks ei. En tykkää. Tossa on yks ei. Niin se meni. Missä se on? Se juoksi... Rest in peace. Mä käyn vielä tässä, vaikka mä tiedän, että ei ole alueella, mutta... Ihan vaan kattomassa, jos mä oon sen... Nähnyt jonkun tossa... Täällä nimittäin. Nope. Okei. Musta tuntuu, että tuo ylhäällä on vieläkin joku. Mitähän me nyt päästäis tästä? Kuulinko mä jonkun? Come on! Kun tos... Oli just sanoa, että nyt kun tossa olisi ollut joku. Täällä on enää 4 äijää muutenkin. Täällä on ihan hyvin kuteja. Salee tuolla jossain tuolla. Shifty saft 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 safts. Vitsi, että... Tuolla näin. Se käytti metallia tohon. Tuo on siis ihan varmasti joku tuolla... Shifty-saftin tuolla alhaalla. Noin. Yksi luotin on, kiitos. Kaksi vielä. Tuo menee yksi. Selvästikin näki mut, mutta mä en sitä, joten... Let's bounce. Jaahas. Tässä mun alapuolella meni äijä. Joo. Hyvä tietää.
halua olla näinkin päin. Noin. No, käy se nyt vahingossa noinkin. Sitten on vielä yksi äijä jossain. Tääs tämmönen juttu. Hop. Sehän on varmaan tuo jossa... What? That was not supposed to happen. Hop. Me ollaan vieläkin itseasiassa alueella. Tiedättekö kuinka paljon täällä on paikkoja, missä tuo äijä voi olla? Miljoona ihan oikeesti. No. Kaikki loppuu aikana. Periaatteessa mä tiedän aika hyvin, jos se ei nyt näy täällä, että se on tuo alhaalla jossain, koska... No. Ei tossa nyt oo paljon chanceja. Mut sit tos tää äijä ihan kuolee vaikka niinku alueeseen, tai tohon myrskyyn, niin sit mä... oon vihanen, koska... Sit se on vähän tylsää. Pystyyköhän tossa oleen tossa, tässä kohtaa alhaalla? Koska jos... Ei, pystyy siellä, eiks niin? Ehkä me lähdetään vaan raidaan. Kävi miten kävi. Tai sitten toinen vaihtoehto. Tolla me ei nyt enää tähän mitään. Tehdään nyt tälleen vielä kuitenkin. Vaihoinko mä mun skarini pois? Mä mun tohon. Niin ehkä ne kippoo sit tohon. Hei, nyt mä asuin siihen. Se on siis tuo jossain. Nää on aika vallattomia nää. Tähäs tällainen juttu. Dude. Dude. Miks sun piti venyttää valutta? Mä en saanut tuota ylhäältä niitä kimpoilee oikein. Mä yritin tosi kauan ton ihme kärryn kautta, mutta ei voi mitään.